Huomenta, terve. Onpa se taas sitä lunta sataa. On, on. Ei kun lumihom. On sitä taas sitä lunta. Mukava kun on lunta. Nyt sitä alkaa jo olla aika paljon tuota lunta. Se on nyt satana, eikö yli 10 sen. Mukava tämä talavi on, kun on lunta. No niin. On se 10 senttiä satana aina. Kevyttä tämä onneksi tämä lumi. Kolallakin on työnnellä kevyttä. No, ihan pakkasumma.
ei kohtaa tulli. Pitää tuolta vielä ottaa tuota toisen rappusen eestä. Eestä kolalla ja sitten ottaa linko. Linko taas käyttää. Thank you.
Nytpä se sapi taas lunta satto. Janni aikko. Nyt sitä on lunta aika lailla jo ruppee olemaan yhden talven tarpeeksi. Tuossa katsoin justissa se kanadalainen kaveri, joka kommentoi minulta kanavoa, niin pikkusen hankalan kampa, mutta mukavoa. On kumminen englantia osso, kun muutamia sanoja. Niin. Mutta kuitenkin niitä kommentoi ja toisille mun. Niin minä sille sanoin, että tekisitkö video sieltä Kanadasta, niin se teki tuossa video, niin hyvin mielenkiintoinen video on. Video on se esittelee siinä sitä pihapiiriä ja siellä on semmosia villikalkkunoita, niin niitä esittelee kans. Niin sen kato ihan äsken tuossa sen videon. Videon sillä on semmonen pienkanava on. Pienkanava on siellä. Kannattaa vilikasta. On hyvin mielenkiintoinen se pihapiiri sillä siinä ja lintujen ruokintoja. Ja niitä halliloita silloin pari kappaletta siinä. Se jo aiemmin tässä keväällä. Ei kun viime talvenahan minä katsoin jo sen videoita, kun se esitteli niitä tukia siinä hallissa. Hallissa, mutta nythän tuo taisi olla, että se on ottana pois. Kannattaa muuten vilikasta. On hyvin mielenkiintoinen video, sekin pihapiiri esittely siinä. Se teki sen sitten ihan minua varten sen videon, kun minä pyysin, että tekisitkö, niin näkisi mitenkä on lunta siellä sen siinä olinpiirissä. Joo, nyt se sitä lumi taas lähti. En tiedä, julkaisenko minä tätä linkkousvideoa taas, että katsotaan nyt, jos minä pistän sinne sen huiksen. Joo. Nyt on niin hyvä ilma, että nyt pitää lähteä onkeen koittamaan. Tuulohan tuo vähän, mutta on sen verran lämmintä tarkennoin jo avannolla. Joo, kiitoksia vaan.